Meillä on tosi suuri niin kuin mahdollisuus vaikuttaa omaan työhön. Saa käyttää sitä niin kuin omaa osaamista. Esimiehet on tietoisia meidän osaamisesta ja sen mukaan myös vähän sitten hoidetaankin niitä asiakastilanteita. Kun on pieni työyhteisö ja pieni kunta, sen niin kuin huomaa, että työntekijät ovat niin kuin tärkeitä. Meitä kuunnellaan. Jos on, meillä on ideoita, niin niitä myös kuullaan, ei heti tyrmätä. Siuntiokunta on hirveän kehitysmyönteinen. Saadaan osallistua paljon koulutuksiin ja siinäkin tosi hienosti kuullaan, että ootko kiinnostunut. Mä ajattelen silleen, että tämä on tosi mielenkiintoinen työ myös sen vuoksi ja kiitollinen työ, koska me saadaan auttaa. Eihän mikään ole sen parempaa kuin sit, kun tilanne menee parempaan suuntaan ja perhe voi paremmin ja lapsi voi paremmin, niin ei sitä parempaa työtä voi ollakaan. Et jos jonkun lapsen lapsuus muuttuu paremmaksi, mikä voi olla palkitsevampaa.